Tenniskyynärpää, eli niin sanottu lateraaliepikondylyytti, missä kipu tulee tänne kyynärpään ulkosyrjälle ja muun muassa niin kuin puristaessa ja kättä käytettäessä niin sattuu. Se on erittäin yleinen ongelma muillakin kuin tenniksen pelaajilla, eli ihan toimistotyössä ja muualla. Ja sen takia se on myös toimistotyöläisillä yleinen ongelma, koska toimistotyössä aika usein rangan ryhti menee huonoksi. Ja ongelma yleensä juontaa juurensa nimenomaan tältä alakaularangasta, ylärintarangasta. Eli kun siellä on tämmöisiä lukkiutuneita niveliä ja lihasjännitystä ja hermopinnettä, niin hermotus tänne pienille käsivarren lihaksille ei ole normaali, jolloin semmoinen pienikin rasitus saa aikaan sen, että nämä lihasten kiintyskohdat ja jänteet täällä tavallaan tulehtuu ja ärtyy ja sulle tulee tenniskyynärpää. Et jos sitä tenniskyynärpäätä yritetään hoitaa pelkästään paikallisesti jollakin tämmöisellä tukisiteellä tai jollakin lääkkeellä tai muulla, niin se ei välttämättä ihan riitä. Että pidä huoli siitä, että sulla on asiantunteva henkilö, joka lähtee sitä hoitamaan myöskin täältä kaularangasta ja rintarangasta. Eli kiropraktikot pyrkivät normalisoimaan sen hermoston toiminnan avaamalla niitä nivellukkiutumia täällä kaularangassa. Ja sen lisäksi, kun me lähdetään venyttämään ja vahvistamaan oikeita paikkoja, niin me saadaan yleensä tenniskyynärpäähän hyvä apu.